Ja laita sitten Iiris, sä saat laittaa sitten noppa tämän vielä. 2. Helput. Ja 2. Mä oon ollut jo 2. Ja sitten Andrea. 3. Mikä? 3. 3. 3. Siis mulla on 3. Siis 3. Joo. Missä on 4? Oh, 2, 3, 4. 4. Helput. Ja sitten Andrea numero 5. Onko tuo 5? Laske. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sitten se on 5. Sitten se on 6. Laske. 1, 2, 3, 4, 5. Helput. 5. 6. Joo. 6. 4, 5, 6. 6. Löytyi. Miten tehdään 7? Joo, se on 7. Esimerkiksi tämä on 7. Voit sä laskea? Voit sä laskea, että se on oikeasti totta? 2, 3, 4, 5. Joo. Eiku 7. Ja se olisi. Kuinka paljon se olisi? 5, 5. 5 plus 5 5. ja 5. Ajattelepa 5 sormea ja siihen 5 sormea, niin kuinka paljon on sormia kahdessa kädessä? Olisiko 10 sormia?